Blogin aiheena tällä kertaa vähän ympäristöystävällisempää golfia. Poli just fillarilla surfiikkiin noin 15 kilsaa matkaa ja mukana tämmönen uusi innovatiivinen reppubägi, siitä hiukan lisää myöhemmin. Mutta tarkoitus pelata täällä pari kerrosta golfia ja sitten polkea vielä takaisinkin, että vähemmän päästöjä, kun ei mennä autolla, ja sitten sopiva matka vielä 15 kilsaa menee vähän vajaa tuntiin fillarilla, ja kun on varusteet kohdallaan, niin ei tule liian kylmäkään. Aika raikas aamu tuossa oli, ja hyvä kuntoilumuoto, ja katsotaan miten peli kulkee. Surfiikin vanha kenttä pelattu tuossa aamulla ihan mukavasti, yksi alle paarin peli kulki. Ja nyt uudella kentällä komeissa maisemissa, täällä rauhallista, kenttä mukavassa kunnossa niin kuin muillakin kentillä ollut. Ja reppubäki toimii hyvin. Siellä sopii kivasti puoli settiä mailoja, 7 mailaa ja mukava kantaa selässä. Testataan miten puttaus toimii reppuselässä. Ihan hyvin toimi. Kierrokset surfiikissa pelattu, uusi kenttä meni 2 alle. Peli kulki ihan mukavasti, vaikka oli vain puoli settiä mukana. Muutenkin ihan reipas kuntoilupäivä tässä näin, kun fillarilla eka tänne. Surfiikkiin noin 15 kilsaa, sitten pari kierrosta golfia. Molemmat meni niin kuin vähän reilussa 2 tunnissa. Pääsi yksin pelaamaan, tällä aika rauhallista. Ja nyt vielä 15 kilsaa fillarilla takas himaa. Että silleen, suosittelen, hyvää kuntoilua. Ekegolfissa pelaamassa tänään ja testataan vähän miten reppupäki toimii vasemmalta puolella pelattuna. 18 reikää ja sitten vielä 9-reikäinen par 3 kenttä. Ekegolfin 14 reijällä ja niin kuin kuvasta näkyy, niin upeat maisemat täällä. Ja greenit aivan erinomaisessa kunnossa. Täällä Ekegolfin par 3 kentällä 9 reikää, tämmösiä 50-100 metrisiä, todella nätti par 3 kenttä heittää tuossa vielä niin kuin lämpänä ennen varsinaista kierrosta tai niin kuin me pelattiin tänään, niin kierroksen jälkeen. Suosittelen, hyvää lähipelitreeniä. Blogin aiheena tosiaankin oli ympäristöystävällisempää golfia ja vedin eilen fillarilla surfiikkiin, joka oli ihan mielenkiintoinen kokemus, mutta tänään peliseuraajan vieraana oli Golfliitosta Arni Nordqvist. Terve Arni. Moro. Ja täällä Ekegolfissa. Niin Arni, onko sulla millaisia kokemuksia fillarilla golfkentälle menemisestä? On. Muutamia kertoi junnun on mennyt, mutta kyllä pääsääntöisesti on tällä hetkellä ne 4 pyörää käytössä. Mutta junnuna 8 bussi, Humaliston katu, Ruissalo, monta kertaa viikossa sillä ja joskus pyörällä, joskus jopa lenkkeelle. Mutta toki nyt niinku nuori perhe ja näin, niin ja aika raaden määrä, niin ehkä se käytännöllisyys määrittelee tällä hetkellä sen, mitä sinne kentälle menee. Mutta kyllä sitä väliä koittaa miettiä. Joo, ihan samaa mieltä, että tuossa oli ihan mielenkiintoista testata ja jonnekin lähialueen kentälle. Sanotaan, että jos matka on semmoinen vajaa 5 kilsaa, niin homma toimii ihan ok. Ja varsinkin jos saa bagin säilytykseen vielä klubille, niin
niin se on ihan kätevää, että tämmönen repubägi, näitä ei markkinoilla vielä ole. Ja peruskantobägin mukaan ottaminen polkupyörälle on vähän epäkäytännöllistä, mutta jos kenttä on lähellä, niin kannattaa testata. Ainakin se on ympäristöystävällisempää.